No niin, nyt sitten muistellaan menneitä ja katsellaan vähän tulevaisuuteen. Puhutaan nimittäin tietokoneista ja aloitetaan sillä, että puhutaan ensitietokoneesta tai elektroteknillisestä tietojenkäsittelykoneesta. Ensin hankittiin Postisäästöpankkiin 50 vuotta sitten ja tässä vieressäni istuukin Postipankin entinen ATK-vastaava ja entinen varatoimitusjohtaja Reijo Pukonen. Oikein hyvää huomenta. Ja sitten meillä on täällä myös mukana IBM:n innovaatiojohtaja Ville Peltola, joka tietää siitä tulevasta ainakin. Miksi ensi hankittiin silloin 50 vuotta sitten? No, pankilla oli jo silloin noin lähes 1,5 miljoonan tilikanta. Siirtoväen korvaukset ja kotiuttamisrahat olivat sen kasvattaneet ja kirjanpito oli keskitetty ja silloisella reikäkorttikalustolla ei pystytty muuta kuin kerran kuukaudessa kirjaamaan ne tapahtumat. Se oli tietysti liian harvoin. Tosin säästökirja oli jo silloin reaaliajassa, koska se oli kuittausmerkeillä varmistettuna pätevä noin 2000 postissa. Se näytti, mitä tilillä on. Mutta kyllä tätä kirjaustahtia piti kiristää ja sitten muutenkin yhdistää virhealttiita työvaiheita. Ensin tuli sitten siihen Ensin apuun. tuli sitten siihen apuun. Tonnin painava ja kokonaisen huoneen kokoinen. Kyllä, se oli vielä tällainen putkikone. Siinä oli noin 3000 radioputkea ja vaati hyvän ilmastoinnin ja paljon apukoneita. No katsotaan pätkä siitä, kun ensin otettiin käyttöön. Arvovaltaisen kutsuvierasjoukon läsnä ollessa käynnisti valtiovarainministeri Päiviö Hetemäki Postisäästöpankin uuden ihmelaskijan, lempinimeltään Ensi. Koneen kapasiteetti on noin 12 000 tiliä tunnissa, ja sitä käytettäessä pystytään pankin säästöliikkeen kirjanpidossa olennaisesti vähentämään eri työvaiheita. Koneen valmistajan IBM:n edustajat lähikuvassa. No minkälaisia muistoja tuo tilaisuus herättää? Se oli melko arvostettu tilaisuus siihen aikaan. Siellä oli poliittis-taloudellinen eliitti paikalla sen verran, kun sinne konesaliin mahtui. Valtionhallinnosta ja liike-elämästä ja eduskunnan puhemiestä myöten. Kaikki tulivat ihmettelemään. Silloinen pääjohtaja Teuvo Aura sai nappia painamaan hyvän ystävänsä Päiviö Hetemäen, joka oli valtiovarainministeri silloin. No Ville Peltola, aika vaikuttavaltahan tuo kone näytti, vai mitä siellä olivat myös oman firmasi miehet rivissä ylpeänä? Joo, kyllä se vaikutti. Täytyy olla kyllä ylpeä siitä, että 50 vuotta sitten on oltu teknologian kehityksen kärjessä, vaikka kone aika hurja vehje on ollutkin, ja aiotaan kyllä olla myös seuraavan 50 vuoden päästä. No mitä se ensin oikein osasi sitten tehdä? Eihän sen tarvinnut osata muuta kuin yhteen- ja vähennyslaskua ja jakolaskua ja kertolaskua. Sinänsä hyvin yksinkertaiset ohjelmat. Pulmana oli se iso materiaali, sen käsittelyyn pystyvä, ja laitteita ei juurikaan ollut muuta kuin tämä tähän tarkoitukseen valittu. Se avajaistilaisuudessa sen tehoa esiteltiin antamalla sen laskea yleisön antamasta luvusta neliöjuuri, kuutiojuuri ja logaritmi. Tästä se suoriutui puolessa sekunnissa ja se oli vaikuttava suoritus. No se ei ole kovin nopeaa enää, vai? No se ei ole kyllä kovin nopea, täytyy sanoa, että me ollaan just, jos katsoo ihan tällaista normaalia puhelintakin, niin tämä on todennäköisesti 100 000, ellei jopa 1 000 000 kertaa nopeampi kuin tämä ensikone. Kehitys on todella mennyt eteenpäin. No milloin tietokoneet sitten alkoivat yleistyä pankkimaailmassa? Näin enemmän. No siihen meni 2-3 vuotta oikeastaan. 61-62 se alkoi olla jo yleisemmin käytössä. Ja silloin oli sellainen sauma, että kun alkuunsa oli tarkoitus helpottaa omaa työtä, niin sitten alkoi kiinnostaa, että voisiko sillä tehdä jotakin asiakkaidenkin hyväksi. Ja silloin tavallaan niin kuin kilpailu kiristyi ja koneita alkoi ilmestyä. Kaikki hankkivat niitä sitten. No katsotaan tähän väliin nyt sitten, että miten tämä tietotekniikka on kehittynyt vuosikymmenien varrella.
Tietokone on määritelty ohjelman mukaan toimivaksi koneeksi. Sen periaatteena ovat tietojen syöttö reikäkorttia tai reikä-nauhaa käyttäen tietokoneen muistiin, tiedon käsittely muistilaitteissa, sen tallettaminen erilaisiin rekistereihin ja lopuksi sen tulostaminen ihmissilmälle tajuttavaan muotoon tulostuslaitteissa. Tietokoneiden maailma on uusi ja salaperäinen. Salaperäiseksi se jää maallikolle, vaikka hän kuuntelisi esitelmiä ja luentoja päiväkaupalla. Tietokonemiesten kieli on ammattikieltä ja elektronitekniikka monimutkaista. Alan opiskelijat teknillisessä korkeakoulussa ovat yhdessä opettajiensa kanssa järjestäneet luentopäivät otsikolla Näköaloja tietokoneen vuosikymmenelle. Kansantajuista näidenkin päivien ohjelmassa oli perin vähän. Luennot olivat tarkoitetut nimenomaan liikeyritysten erikoismiehille. Tietokonemyynnin kasvun ydin piilee niin sanotuissa mikroissa, pienissä yhden henkilön käyttöön tarkoitetuissa tietokoneissa. Kuva tietokoneesta onkin perusteellisesti muuttumassa. Aikaisemmat kömpelöt jättiläiset ovat antaneet tietä toimiston tai kodin pöydällä kiiltelevälle pienkoneelle. Kun Helsingissä oli vielä vuosi sitten 2 tietokonealan vähittäismyymälää, niin tällä hetkellä tuo lukumäärä on 11 ja lisää tulee koko ajan. Sama suuntaus vallitsee muuallakin maassa. Tietokoneiden kokonaismäärän onkin Suomessa ennustettu kohoavan vuosikymmenen lopulla jopa 1,5 miljoonaa. Alan yrittäjät ovat näin syystäkin optimistisia. Ihmeellinen maailma tuossa todettiin. Ville Peltola, mikä on se suurin mullistus nyt ollut sitten ensipäivien tässä 50 vuoden aikana tietotekniikassa? Kyllä mä itse nostaisin internetin suurimmaksi mullistukseksi, koska se on avannut tavallaan tietojenkäsittelyn maailman, tiedonhaun kaikille tavallisille ihmisille. Eli se on se suuri. No sitä on myös arvosteltu. Tänään aamulehdessä me luimme sitä tuossa lehtikatsauksessa, todetaan finanssikriisistä esimerkiksi, että finanssikriisin helvetin kode on nyt sitten nämä erinäköiset tietojenkäsittelyjärjestelmät. Tässä sanotaan näin, että internet-ohjelmiin on rakennettu keinoälyä, jonka avulla ne käyvät kauppaa ilman ihmisen väliintuloa, ja kun automaattikauppa sekoilee perässä, ei pysy kukaan. Olemmeko me nyt aivan liikaa kiinni sitten tietokoneessa ja liian haavoittuvaisia, mitä sanoo IBM-mies? No IBM-mies on sitä mieltä tästä asiasta ainakin, että kyllä ihmiset tänä päivänä esimerkiksi näitä ohjelmia vielä kirjoittavat. Että tekoäly on tällainen, tai keinoäly, missä tässä lehdissäkin viitataan, niin se on ollut pitkään kyllä asia, josta ihmiset ovat unelmoineet tietokoneiden kanssa, mutta ei sitä kyllä vielä ole saatu, että tällaista helvetin konetta ei mielestäni kyllä vielä tuolla internetissä ole. Että kyllä ihmiset näitä ohjelmia kirjoittavat ja internethän on enemmänkin tapa, joka kytkee ihmisiä yhteen ja sillä voidaan tehdä hirveän paljon myös hyvää, että tällaiset ohjelmat myös tälläkin hetkellä internetissä vaikkapa analysoivat erilaisia tauteja, jotta lääketiede pystyy kehittymään. No, mitä tietokone pystyy tekemään 5 vuoden kuluttua, tai tietotekniikka? Varmasti aika paljon. IBM julkaisee vuosittain muun muassa tällaisen vision 5 seuraavasta teknologisesta innovaatiosta, jotka tulevat koskettaa meidän jokaista elämää. Ja tämä on luettavissa esimerkiksi meillä internetin ibm.com-sivuilla. Siellä voisin nostaa esimerkiksi vaikkapa ruuan. Me näemme, että 5 vuoden päästä, niin kun sä oot ostanut vaikka omenan, niin tänä päivänä sä tiedät, että se omena on tullut siitä lähikaupasta, mutta 5 vuoden päästä sä voit tietää, että mistä puusta, mistä päin maailmaa se omena on tullut, millaisia vaikka lannoiteaineita sen omenan kasvatuksessa on käytetty ja mikä sen omenan hiilidioksidijalanjälki on, kun se on tuotu toiselta puolelta maailmaa sinun luokse. Reijo Pukonen, tarvitsemmeko kaikkea tätä tietoa ja kaikkea tätä tietotekniikkaa? No, saattaisin tulla toimeen kyllä ilman jotakin näitä äsken mainittuja tietoja. Omena on omena. Niin, omena on omena. Mutta ilmeisesti kehitystä ei voi pysäyttää mikään. Ei pysty. Kiitoksia oikein paljon ja ilmeisesti Ensiä voi vielä jossain ihailla, ainakin osaa siitä. No, hyvin pientä osaa. Ainut mitä siitä on jäljellä on magneettirumpu, 2000 sanaa kapasiteetiltaan ja se on tuolla tekniikan museossa Helsingissä. Helsingissä. No niin, sinne vaan vierailemaan. Kiitoksia. Kiitos.